Terve Anssi ja terve Teemu. Terve. Terve. Ja tervetuloa matkalle rumpujen maailmaan. Kiitoksia. Tänään ollaankin aika erikoisen aiheen äärellä, nimittäin herrat aikoo järjestää pöytärummutuksen Suomen mestaruuskilpailut. Mutta ennen kuin päästään tohon aiheeseen, niin otetaan vähän taustatarinaa, että mistä te tuutte. Teillä on yhdistystausta, eikö näin? Joensuusta tullaan. Joensuun Filli ry on joensuulainen rumpaleiden yhdistys. Ja painosanalla joensuulainen rumpaleiden yhdistys, ei pelkästään joensuulaisten rumpaleiden yhdistys, mutta tervetuloa vaan niinku ihan kotipaikkaan katsomatta jäseneksi meille. Yhdistys on ollut toiminnassa nyt vuoden päivät suunnilleen, ja me järjestetään jäsenille semmoisia kuukausittaisia treenipiirejä ja ideoita on läjäpäin, ja nyt sitten tänä kesänä sitten järjestetään pöytärummutuksen Suomen mestaruuskilpailut Joensuun torilla. 17 vuoden tauon jälkeen. Aivan. No hei, vielä tuosta yhdistyksestä. Sulla on hieno logo T-paita. Jep. Näytetään katsojille. Kyllä. Vielä kolmioleivän jämät rinnuksi. Joo. Sä sanoit, että ei ole pelkästään joensuulaisille. Et nyt jos haluaisi liittyä vaikka tuohon teidän yhdistykseen, miten se käytännössä niin kuin menisi? No sehän on, tapahtuu ihan periaatteessa oikeastaan jäsenmaksun maksamalla, ja se on sitten silloin siinä. Kyllä. Siinä. Ja tällä hetkellä meillä on meillä on 45 jäsentä on nyt, tässä nyt vuoden mittaan kerätty völjyyn. Kyllä. Minkälaista, sanoit, että teillä on harjoituspiirejä, minkälaista toimintaa se on se homma? Onko teillä niin kuin joku opettaa siellä ja vähän näyttää ja sitten porukka kerääntyy. Kerro vähän siitä. Se on toistaiseksi ollut vähän semmoista treenipädisysteemiä, että ollaan nyt etsimässä varmaan tässä kesän syksyn mittaan niin kuin tiloja, että saataisiin vähän rumpusetteja sinne. Mutta niin kuin, treenipädellä ollaan käyty kaikenlaista hommaa sillä läpi. Ja siitä jatkosta nyt sillä tavalla, että ruvetaan niin kuin settien kanssa soittamaan. Sitten niin kuin meitä on ihan kaiken tasosta. Mm. Ruvetaan sitten, kun meiltä saa niin kuin vähän edistyneemmältä, niin saa niin kuin yksityistunteja. Ja sitten se on ollut niin kuin se pidetty silleen, että oppilas maksaa mitä maksaa. Lyhentämättömänä niin kuin ry:n tilille. Niin kuin ei ole sillä tavalla mitenkään taksoitettu sitä. Niin kuin ei myöskään ole hirveän kallista meidän liittymismaksu, että se on niin kuin 15 euroa vuosi. No niin. Eli oman tunnon mukaan voi maksaa sen mukaan, että mitä tuntuu, että hyötyä tulee tai että mitä tästä saa. No joo, ja sitten tavallaan siis ideahan on, meidän tehtävä on niin kuin auttaa yhdistyksen jäseniä kehittymään soittajana. Eli ihmisenä. Ihmisenä siinä sivussa. Se menee siinä sivussa. Se menee siihen samaan. Eikö näitä ole näitä kaikki hienoja tutkimuksiakin, miten se niin kuin rumpujen soitto vaikuttaa niin kuin aivojen toimintaan kehittämistä ja näin. Mutta semmoisesta pelkästään niin kuin kamojen parissa pyörimisestä ei ole kyse, vaan siitä, että treenataan, kehitytään, jeesataan toisiamme. Mekin, kun me vedetään niin kuin vaikka Anssin kanssa noita treenipiirejä, niin ei me olla mitään soiton opettajia. Et se on vähän semmoista, niin kuin, vähän semmoinen niin kuin yhdessä oivaltamista. Niin, ja yhdessä niin kuin tavallaan vähän semmoista vertaisauttamista. Joo. Semmoista, vähän semmoista matalan kynnyksen. Ja sellaista niin kuin ihan lajidikkailua. Niin. Ryhmässä meillä on se treenipiiri tai niin kuin film, niin sinne kaikki laittaa, tsekatkaistaan linkkiä, YouTube-linkkejä ja kaikkia treenejä. Niitä on itse kuvattuja, niin kuin, että on nyt työstänyt tällaista. Ja niin, ja sitten maailmalta, niin kuin, jos tulee kaikkea niin kuin just näitä tämmöisiä rameolinkkejä ja mitä tahansa. Niin kuin. Mm. Joo, kuulostaa mahtavalta hommalta. Semmoinen porukka, mutta sitten se on niinku, sit meillä on niinku, kun siis lähtihän se siitä, että kerätään kuin tavallaan sellainen porukka, mutta sitten, että ei kun nyt, joo, kerätään porukka, mutta tehdään sitä yhdistys samalla, niin sitten pystytään tekemään kaikkea hauskaa. No kun se lähti vähän silleen, että niin kun meidän yhteisellä kaverilla on semmoinen niin kitaristilla semmoinen sunnuntai-matiini, kun ne kuttuu, ne kerääntyy tuonne yhden studiolla ja sitten ne purkaa niitä kitaroita ja varkeavat niitä. Ja sitten niin tuli mieleen, että kun rumpalella ei ole mitään tuollaista siistiä. Sitten meni sen aivopiräsemaan ääneen hänelle, niin se ei ollutkaan sille, että kasvanut muutaman rumpaleivakasan, vaan sitä tuli ry. Niin, siinä pääsi käymään.
kuulostaa mahtavalta hommalta tuo. Ja sitten varmaan myös sitten just se vertaustukipuoli ja sitten ehkä myös toi tommonen niin kuin kamarunkkailu jossakin määrin varmaan. On, niin kuin, joo, joo, kyllä, kyllä. Uudet vehkeet tullaan esitteleen sitten sinne. Joo, kyllä. Siis ideoitahan meillä on kaiken näköistä. Ihan niin paljon. Hänelle ei uskalla sanoa mitään, kun hän tuo takaisin. Mutta niin kuin kaksinkäsi aina kauhukavassakin. Duas männä. No, vähän ehkä kävin näiden pöytäruvutus. No niin. Kyllä. No joo, tuo on tietysti sitten luonnollinen jatkumo, että jonkinnäköistä tapahtumaa aikaiseksi. Ja te olette nyt herättämässä henkiin sitten. Sanoitko sä, että 17 vuoden jälkeen tätä? Miksi Teemu oli niin se tasolla? Pöytärummutushommaa. Sitä se on, joo. Eli Riemu-levymerkki on tuolla vuosituhannen alkupuolella järjestänyt Riemu-festivaalia Tavastialla Helsingissä. Pöytärummutuksen SM-kisat on siis tämmöinen rekisteröity tuotennimi. Ja, soitin, ja siis Anssi on tosiaan siis mestari vuodelta 2004. No niin. Siitä on 20 vuotta. No joo, niin mut joo, siis soitettiin, eli siellä kulttuurivaikuttaja, kirjailija Raimo Pesonen on siellä homman takana ollut silloin tekemässä sitä tapahtumaa ja kisoja, ja sitten soitettiin Raimolle, että miltä se kuulostaisi, että jos kun meillä on tällainen yhdistys nyt olemassa ja ja meillä on vanha mestari puheenjohtajana, niin saataisiko me järjestää Joensuussa kisat? No Raimo sitten sanoi, että no ilman muuta, ja tiesitkö, että se on muuten joensuulaislähtöinen idea koko homma. Ja sitten hän sanoi, että muun muassa eläkeläiset yhtyessä vaikuttaneet rumpali herrasmiehet Emma Hurskanen ja Laiska Lajunen ovat idean isiä. Mutta Joensuussa ei ole niin kuin järjestetty varsinaisia finaalitapahtumia, mutta karsintoja kyllä on. Eli silloin on ollut karsintatapahtumia eri puolilta Suomea, ja silloin 2004 niin Ronskikin on sitten niin kuin ilmeisesti niistä Joensuun karsinnoista sitten eteenpäin, tai voittanut ne ja sitten Tavastialle. Ja se on ollut joko, no meillä on vähän ehkä historiaan on hieman hämärtänyt tätä, mutta se on 2006 tai 2007, kun on ollut viimeisimmät. Montas vuotta tämä nyt sitten oli tai pyöri silloin? 2002 oli ensimmäinen, ja Twist Erki Harju on ensimmäinen mestari. No joo, mä muistan myös pikkupoikana, että toi on tullut niinku vastaan toi kisa. Joo. 2002 on ollut Twist voittanut sen, niin 2003 Espe Marjamäki Rescue Drumsin yrittäjä, 2004 Ronski, 2005, minäkään en ole ollut niissä, mä olen siis tehnyt, I've done my research, näin, mutta Kaakkuriniemi on 2006 käsittääkseni voittanut, ja sitten hieman hämärtyy, että oliko siellä Lakulahtinen sitten vielä tai vai oliko, miten se meni, mutta kuitenkin näin, että niinku kovia kavereita siellä on mestareissa. Ammattiväkeä, joo. Niin, mitä minä liitän? No, ei ollenkaan. Mutta ammattilainen joka tapauksessa. Joo, sitten kerro se tarina siitä, mistä se oikeastaan se ajatus lähti, kun näet, että hyviä soittimia oltiin niin, laittamassa. Niin, kun ajon fillarilla Joensuun keskustassa, ja sitten yksi kaveri siinä oli roudamassa vanha päiväkotiin veivät tavaroita pieniä, siinä oli roskalava. Et siinä oli kymmenkunta pulpettia siinä kadulla. Että niinku, Robe, hei, hyviä soittimia roskalavalla. Ja sitten siinä kadulla ihmiset vähän tsiikalle, että mitä ihmettä tätä puuhaa, kun kävin penkiin ja testasin, mitkä on hyvät. Otin sitä kaksi naavaruuta talteen, hyvät soittimet. Ja sitten erehdyin hänelle sanomat, niinku, soitin silleen, että löysin noita pulpetteja. Siis ihan avattavia niitä vanhan koulutulun pulpetteja. Niin meni sitten hänelle sanomaan, niin tässä ollaan. No niin. Hei, otetaanpa tuosta kiinni tuosta soittovälineestä. Eli koulupulpetti, onko se aina ollut joku pulpetti, koska mäkään en niin kuin tiedä sitä, että mihinkä värkkiin niitä on hakattu niitä käsiä. No silloin siis 2004, kun olin Tavastialla, niin silloin oli siis ihan se avattava pulpetti, missä on se kynäkotelo.
Okei, ja sinne on, oli onko se niinku, mikitetty on sitten? On mikitetty, siinä oli, oliko siellä jopa niinku kolme suureen biisiä, vaan neljä suureen biisiä sisällä. Ja sit siinä oli niinku, passarin paikalla oli niinku joku semmonen roudaskope, mut niistä lähti ihan älytön jytinä. Niin, siis se oli pedaali? Ei pedaali, vaan niinku ihan jaloilla. Jaloilla, semmoinen niin, niinku, noin. Tavallaan vanerilaatikko, joka on mikitetty kanssa. Kyllä, kyllä, kyllä. Niin, tota, niin semmoisilla vehkeillä mä nyt sitten nää... No joo, eikö mä perinteitä kunnioittaa. No niin, eikö mä jään kato miettiä, että onko siinä sit samantyyppistä kuin jossakin kajon hommassa, että sä pystyt niinku hakemaan. Niin totta jo. Kai voi hakea, mutta jos siinä on niinku jaloilla myös tekemistä, niin toihan niinku pöytä rummutuksen ja polkemisen. No sitä ollaan nyt miettimässä, että mitä sille jalolle keksitään, mutta tuolla on meidän Joensuun audion miehet sitä kimpassa mietitään, että miten se saa jytiseen. Yritetään saada niinku joku kaikuva alusta siihen. Kaikuva raiseri. Missä on botne. Missä on botne ja sinne sit hirmun mikit ja volumet 11. Joo, voisikohan tuosta tulla ilmiö kuitenkin, että on pulpetti helpompi roudata kuin rumpusetti, että onko niin, näkynyt keikoilla niinku pulpetteja? No ei, älä sano mitään silloin, kun voitin ne kisat, niin sitten ne pyytin minua tuolta niin esiintymään. Kävin Helsingin Makasiinilla. Makasiinilla oli joku mainosfirman bile. Ja ne kuttu mut sinne, niinku, ja sitten se oli joku se aika, niinku 20-30 minuuttia. Ja ihan kusessa sen kanssa. Tähän kukaan jaksa kuulla jotain pulpetin napuutusta puolta tuntia. Voi luoja sen kanssa. Sitten soitin vanhalle ala-asteelle, missä oli sille rehtorille, niin se Timo sanoi, arpa siitä sä soitit. Ja kävi sieltä pulpetin. Ja voi että se tarina. Sitten niinku rantasateessa kanteli sitä ensin Joensuun juna-asemalle sen pulpetin kanssa. Ja sitten oli hyvä, kun istui sille konnarille, että mihin mä laitan tämän pulpetin. Ja siinä ilman paikalla, että on ollut siinä se pulpetissa kanssa siinä sen aikaa. Niin sitten tuli joku mies, sitä tuli sitten se juna, jossa pysäkin, niin se, oot sä opiskelemaan menossa. Sitten kanteli sitä tuolla Helsingin rautatieasemalla sinne makasille. Sitten se oli tosikin hauska, kun mun lempinimi on Ronski, niin aukasin sen pulpetin kannan. Niin siinä oli 60-70-luvulta, niin siinä oli tussattu. Mitä en huomannut vasta, kun siellä Helsingissä, kun laitettiin niitä niin mikkejä sisään, niin siinä olikin Ronski and the Gang. Mahtavaa, kyllä. Mutta tosta kyllä niin basistivitsit saa ihan uuden niin ulottuvuuden, että rupeaa tulemaan pulpetti. Soittaja vitsi. Siinä oli hyvä vielä siellä keikalla, kun soitin sen kanssa, niin Kalevi Härmä oli sitä juontamassa kultaisenne urkuun. Ja se näki, että metsi on ihan panikasta, ei helvetti puoli tuntia, miten tässä sen, mä tuun jeesä, osaat, just nimenomaan osaat se basisti vitse. Sitten siinä 200 sekuntia ja soitettiin Järven jäätä. Mahtava meininki. No mites nyt sitten tämän vuoden kisassa jotain muutakin tulee voitoksi kuin pelkästään pulpetin kanto hommia? Teillä on vissiin aika hyvät palkinnot kerätty. Joo. Me on saatu hyvät tukijat tähän hommaan mukaan. Rescue Drums, eli Espe siellä Rescue Drumsin puikossa vanhana mestarina. Rescue Drums lähtee messiin tukemaan. Sieltä tulee setti, kokonainen rumpusetti. Okay. Rescue Drums tyyliin. Rescue Drums tyyliin. Eli se on uudelleen fiksattu ihan branikan näköinen ja on muuten aika makeen näköinen. No mä näin kuvan, se oli makeen näköinen. Katsotaan, jos Pekka saa sen tähän näin, sen kuvan. Joo, ja sit meillä on Jacksop on messissä kanssa. Ja Jacksopilta tulee virveli. No niin. Arvo noin 500 euron arvoinen virveli, about. Vielä ei ole ehkä vielä tarkemmin päätetty, että mikä virveli, mutta sitä luokkaa. Elikkä niinku, aivan niin kuin... Kuitenkin kunnon... Oikea virveli. Oikea virveli, kyllä. Joo. Ja ihan suomalaista custom-teko. Sitten meillä on joensuulainen, itse asiassa on myös toimipiste Helsingissä, hifi.fi, musiikkiliike yhdessä EM Nordic maahantuojan kanssa, niin sieltä tulee toi Korgin rumpukone harjoitteluavuksi ja pystyy sillä muutakin tausta tämmöistä elektronista rumpuhässäkkää tekemään. Ja Mapexin standilla varustettu pädi ja sitten Laja Childianin kapulot. No niin. Et niinku siinä on niinku hyvät paljon. Ja sitten niinku roppakaupalla tietenkin mainetta ja kunniaa. Nimenomaan. Varmasti niinku kaikille finalisteille niinku sijoituksesta riippumatta. No nyt sitten jos haluaa osallistua, kun haluaa osallistua ja päästä noille palkinnoille, niin kuinka tämä tapahtuu sitten?
Meillä on toukokuun loppuun asti karsintavideovaihe käynnissä, eli nyt etsitään nyt vaan hyviä karsintavideoita tulemaan. Ohjeet löytyy meidän nettisivuilta jonsufilli.fi. Eli maks minuutin mittainen tämmönen esittelyvideo vähän niin kuin, että miten se lähtee se pöytä. Mutta ei tarvi olla pulpettia. No eikä tarvi, jos ei ole pulpettia. Ei tarvi olla pulpettia, kunhan on pöytä. Kapuloita ei saa käyttää tai muita työkaluja. Et ihan käsipelillä pöytä. Joo, ja siis ja tärkeintähän siinä on siis show. Mm-hmm. Siis ei pelkästään soittotaito, ei nyt ratkaise, vaan show. Parhaamman show on tarjonnut voittaa. Kyllä, kyllä. Henriks-tyyppisesti pulpetti tulee. Tyyliin. Mulla oli silloin tapausten finanssissa, mulla oli leopardi Stetsoni, leopardi paita, leopardi kravaatti, nahkahousut, leopardi kengät. Jätetään tältä pohjalta. Siltä pohjalta. Joo. Joo. Mm. Ja sitten vaan. Eli hämmennyskäynti. Kyllä, kyllä. Eli viihdyttävimmä ja parhaamman show niin kuin, ja siltä pohjalta. Ja kyllä, kyllä. Paras show-henkilö vie kirkkaimmat pystit. Eli karsintavideota tulemaan. Onko teillä joku raati siellä sitten? Kuinka tämä ikään kuin sitten tapahtuu varsinkin finaalivaiheessa? Niin. Joo. No, me matkalla soitettiin idea isälle. Emma Hurskaselle soitit tässä matkalla, tuotko tuomarista, on tietenkin tulee. Mm. Eli ainakin hän on tuomaristossa ja tulla matkalla soitellaan loput. Niin, kotimennan matkalla soitellaan loput tuomarit. Joo, tuomarit pisteyttää. No, tavallaan on ajatuksia, mutta joka tapauksessa tuomaristo niin kuin pisteyttää, mutta yleisölläkin tulee olemaan niin kuin vaikutuksensa sitten, varsinkin siihen lopulliseen voittajan. Katsotaan nyt, miten. Se varmaan jotakokin menee silleen, niin kuin, kun olin itse niissä kisossa, että niin kuin montako siellä nyt onkaan niitä karsioita, niin tuomaristo valitsee sitten finaalistit. Ja sitten on niin kuin kananpaakin siellä, eli pulpetit vastakkain ja montako tahtia nyt sitten niinku kukakin soittaa. Eli tavallaan semmoista niinku kananpää kisaa. Niinku drum battle tyyppistä. Joo. Battlena niinku finaalikierros ja ehkä sitten katsotaan nyt sitten, onko siinä joku huutoäänestys vai mikä se. Mutta siinä ainakin me halutaan antaa yleisölle se valta sitten siinä finaalikierroksella, että niinku kuka on. Ja siinä sitten punnitaan se, että kuka nimenomaan, on. Kello on paras show. Kello on paras show. 8 finaalistikisaa ja me ollaan sinne nyt niinku etsimässä, että Miksi minä olet 10? No mutta katsotaan. Se oli jossain vaiheessa 10. No katsotaan. Jos on niin hyviä, niin on pakko ottaa 10. Niin, onhan tässä aikaa. Niin kuin. Nimenomaan. Hei, otetaan vielä tuo aikataulu. Eli mihin mennessä oli karsintavideot, milloin oli sitten finaali? 31.5. mennessä karsintavideot minuutin mittainen maksimissaan. Ja kisa on Joensuussa, Joensuun torilla. Torstaina 11. päivä heinäkuuta kaupunkifestari Popkatu ja legendaarinen Ilosaari Rock samalla viikolla, eli niin sanotun rockiviikon torstaina. Kelloaikaa ei ole vielä ihan päätetty, mutta siellä iltapäivässä, loppuiltapäivässä, jossain siellä alkuillasta, niin kisat käynnistyy ja varmaan tapahtuman kesto tulee olemaan semmoinen pari tuntia, 2,5 tuntia suunnilleen sitä luokkaa. Ja sitten se finaaliesitys sit niille finalisteille, ketkä sitten pääsee finaaliin, niin 3 minuuttia, maks 3-minuuttinen show. Eli se tavallaan sillä karsintavideolla annetaan vähän semmoinen niinku esimaku näyte, että mistä on kisaaja tehty ja sitten sit voi sitten sen niinku rakentaa ja miettiä sille huolella sen finaaliesityksen ja silloin sitten 3 minuuttia sitten se show niinku se. Kyllä, kyllä. Siinä ajassa täytyy niin kuin vakuuttaa yleisö ja tuomarista. Kiitoksia, hyvät herrat. Kiitos paljon. Ja videota menemään, tulemaan, niin katsotaan, jos jotain haastattelua sitten voitatte, kun aika koittaa ja on selvä. Moro. Moro.